alkaa. Nensku on kuollut. Tess. Nyt tosta ovesta loppuu akku ja toi koira on tossa. Älä! Pitäisikö me vaan lähteä? Meillä on kyllä ihan vitu iso koulutu, mikä pitäis saada. Mutta... Oliks tossa ylhäällä mitään? Ei. Vittu, että olis kyllä ansainnut kuollut tuosta hyvästä. Voi herra jestaa. Ai mitä vittua, miksi mä tälleen? Ai.